Ei helvetti. Moi! Moi! Jaloviina, kyllä vaan. Siitä ympäri johdatahan tarpeeksi sieltä. Onko ennen käynyt tämmöisiä asiakkaita? Ensimmäisen minulle. Jaloviina vielä pikkusen eteenpäin ja oikealle. Jaloviinalla kun me pärjätään. Jaloviinalla En mä tiedä mikä se olisi oikea aina, mikä toimisi. Mikä riittää tähän tilanteeseen? Ei hyvää päivää sentään. Tulet muistamaan tämän työpäivän ikuisesti. No, muistia. Kiitos.